Uy, hyvää päivää. Hyvää päivää. Tässä aletaan nyt taas tätä fillaaria vähän fiksailee. Vaihdetaan tuo. Tällainen osa tuohon sarveen. Tuohon noin ja sitten uudet kahvat tuohon noin. Aika ulottaneen näköiset noin. Kun seuraavat paketit tulee, niin pistetään vähän nippeliä ja mutteri. Sitten voi ihan vapaasti kysellä muuta kaikkea kommenteissa ja tolleen. Mä kyllä vastailen sen mukaan, mitä sitten pystyn ja tolleen. Kunhan hyvän maan rajoissa lähettää noita viestejä. Ei henkilökohtaisuuksia mielellään. Sarvet irti ja sit tuli kans temusta tämmösiä kertakäyttöhanskoja. Tilattua, niin kokeillaan. Näitä sitten voidaan käyttää noissa kokkailuvideoissa. 50 kappaleen paketti näitä mustia. Oikein hyvältä tuntuu kyllä kädessä. Joo. Elikkä ensin laitetaan tällainen paikalle. Tohon noin. Tohon tulee toi polkupyörän toi rungon tai tämän sarven tämän ohjaustangon tappi tosta ja tähän tulee sitten tästä läpi niin toi sarvet ja tolleen niin lähetän. Tähänkin tulee sitten jossain kohtaa niin erin väristä puluttia ja nippeliä. Lähetään aukomaan. Siitä lähti sarvi irti. Siistin näkele. Tässä on nyt tää uusi nyt paikallaan tossa ja sitten otetaan tää pois tästä. Joudutaan vaihtaa toi koko tää sarvi tosta. Sit lähdetään pistää tätä uutta sarvea tähän. Tää on pari senttiä kummastakin päästä vähän lyhkäisesti. Se ei haittaa meitä yhtään. Yhtään ei meitä haittaa. Päällä vai
Vieläkin vähän. Se on pienempi. Kolme eri koko käytössä tässä. Ei ollut toika. Hyvin tekstit tulee tuohon eteen. Sitten otetaan tämä suoruus tästä sarvesta, niin silmämääräisesti katsoo, että se on suunnilleen tuossa keskellä. Ja sitten kun meillä on oikein kokoinen avain vielä, niin siinä on aika lähellä. Koittanut katsoa vähän tota ton rungon tai ton haarukan kanssa vähän katsoa tuolta tosta noin niinku vähän niinku mun silmin katsoa niinku että tää menee tää linja tässä näin niinku to haarukkoitten mukaan. Sitten tosta keskeltä kattoo kans vähän, että se on keskellä tota rengasta, niin menee sit sarvi ja haarukka suoraan. Nyt kiristetään nää täältä sivuilta ja sitten aletaan yksitellen ottaa tuosta sarvesta noita irti ja pistää paikoillaan. No niin. Nyt aletaan sitten lyömään paikalleen siinä järjestys, mitä mä nyt muistan, mitä tää meni. Elikkä tää tuli ensi, ei tullut. Ensi tuli tietenkin toi. Joo. Toi tonne. Ensin tuli tää. Tästähän tippui toi. Toi. Hyvän näköiset kyllä. Pistetään ensin tää puoli, mikä hakkaa tota seinää. Tää on varmaan tulossa näin, missä ei. Hyvän näköiset kyllä on kahvat tässä. Nyt on tää toisen puolen nää kiinni tässä näin.
hyvältä tuntuu kyllä tää uusi kahvakin. Pistetään vielä tää toinen puoli kuntoon. Tässä on tää toinen kahva. Siihen vähän nippeliä. Ensin pistetään tää tänne. Tää tänne näin. Sitten pistetään toi kahva. Se on kireellä siinä ja nyt pistetään tää toisen puolen tää vielä. Noin. Hyvin tukevat nää tuntuna. Tukevilta tuntuu nää kahvat. Tämä on hyvä, kun tässä on tämmöinen niin kuin levike tässä. Joo, kyllä tässä sittenkin tulee kolmeosainen video. Tässä pestään mitä älyttömän kauan. Tulee liian pitkä video. Noin. Sitten tässä oli vielä mukana. Sitten tässä oli vielä mukana tämmöiset. Mitkä menee sitten päihin. Noi menee tonne noin. Sä toi teksti osakin vähän ylöspäin tuolle. Ei sillä nyt mitään merkitystä ole, mutta. Katsotaan mitä noi. Vaikuttaako noin autot menee tosta ohi? Onneksi tossa editointiohjelmassa tää melun poistajaa. Noin. Siin semmonen tulppa tuli tohon päähän. On kyllä oikein hyvä pitää käsiäkin tässä. Tuohon sit joku nippu siitä vielä, että toi menee siistimpin tää letku tossa. Joo. Hyvän näköinen kyllä tuli. Sit vähän kiristetään vielä noita. Jahrujaja. Katsotaan, se on hyvä asenna. Taas vähän. Uusi opala. Jotenkin semmoinen jämä. Siinä. Siinä meni. Mulla ei ole akkuu tuolla nyt paikallaan, mutta. Jo tuli mielestäni hyvän näköinen. No niin. Siinä on nyt nämä osat. Mitä tänään nyt laitettiin ja sitten tuossa jatkuu sitten video vielä kolmanteen videoon, niin sitten tehdään vähän
tämmöisiä pikkumuutoksia vielä ja tulee varmaan vaikuttaa jonkun verran ulkonäköäkin vielä. Tolleen. Käydään vähän läpi. Elikkä tossa nyt noin sarvet tuli pistettyä ja vähän tommonen vihreä teema tässä nyt on tässä fillarissa, niin tuohon vielä sitten lisäillään ja ai. Kyllä on tyytyväinen. Tosiaan tässä tämä vanha sarvi, niin on tämä jonkun verran ollut leveämpi tämä. Pari senttiä tulee yli tuolta, mutta ei sitä silleen huomaa tossa. Sitten olisi tarkoitus tuohon toiseen pyörään pistää tämä leveämpi sarvi ja fujin pyörään. Sitäkin vähän fiksaillaan ja mietin, että jos sen laittaisi nyt tässä paikalleen. Olisi sitten sekin kahda paikoillaan. Sitten toi. Mä luulen, että tässä mennään sitten ensi videon puolelle. Ei mitään, hei. Kiva, jos katsoit tänne asti, niin jatketaan tätä projektia sitten tuossa ensi videolla. Minä kiitän ja näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.